Mitä teistä tulee, kun te valmistutte? Musta tulee matkailuvirkailija. Ja musta tulee matkailupalveluiden tuottaja. No miksi te olette hakenut tänne? No tää kiinnosti tää matkailuala tosi paljon. Ja oppii kieliä enemmänkin. Ja pääsee ihmisten kanssa varmasti olleen paljon omassa työssä. Erilaisten ihmisten ja ulkomaalaistenkin. No mistä tältä alalta valmistuneita voi pongalla työelämästä? No hotelleista ja lumilinnasta varmaan, jos aletaan tästä Merilapin alasta miettimään ja tämmöisistä safariaktiviteeteista. No minkä tyyppiselle ihmiselle te suosittelisitte just tätä alaa? No semmoisella ainakin pitää olla hyvä asenne ja ihan semmoinen positiivinen elämän asenne justiinsa ja sana on valmis ja erilaisiin tilanteisiin pitää pystyä sopeutumaan. No pitääkö jotain ottaa huomioon, kun hakee tälle alalle? No varmaan se, että ainakin, että sitä ruotsin kielestä ei eroon pääse, vaikka haluaisi. Ja että tosiaan kieliä täällä paljon on. No tarviiko osata jotain, kun tulee tälle alalle? No ei sinänsä, mutta kyllä kielitaidosta on hyötyä. Joo, ja meillä on kyllä niin hyvää opettaja, että valmistelee kyllä tosi hyvin ja vaatii paljon. No mitä valmiiksi tämä ala antaa sitten loppuelämään nähdä, että jos ei jääkään tälle alalle, niin mitä hyötyä siitä on, että on käynyt tämän alan? Onko jotakin hyötyä? No ainakin se lisää sitä kielitaitoa ja valmiutta puhua ihmisten kanssa muilla kielillä. Ja sitten esiintymistä on aika paljon. No mikä on ollut parasta tähän mennessä teidän opiskelijoiden aikana? No, nämä kaikki retket, missä ollaan käyty. Sitten varmaan uudet ihmiset.